Tervetuloa pari Sorotinko 25, ja tänään käsittelemme aihetta, kun nyt viikonloppuna meillä oli nyt kaikilla testattavana tämä Black Ops Cold War Alpha, eli uuden Call of Dutyn tämmönen kokeiluversio, mitä kaikki pääs, jotka latas vaan sen pelin nyt Xboxilla, Pleikkarilla, PC:llä, kaikki jotka latas sen, niin pääs kokeilemaan tota uutta Black Ops-peliä, minkä nyt Activision ja Treyarch on nyt tälle vuodelle tänä vuonna julkaisevat nyt tuossa marraskuun 13. päivää. Ja tosiaan tässä videossa käsitellään nyt tätä peliä vähän, että minkälainen tämä oli, mikä on mun mielipide tähän peliin, ja vähän käydään läpi aseita, mappeja, mitä tässä nyt alfasta pystytään käsittelemään, mutta eikö mennä itse videon pariin. Ja tosiaan ensimmäisenä tämä lobby, eli lobby näyttää aika lailla niin kuin huomattavasti erilaiselta mitä vaikka Modern Warfareissa, että niin kuin Modern Warfareissa sun tyyppi koko ajan liikkui siinä eteenpäin, käveli, ja siinä saattoi olla taustalla vaikka Verdanskista jotakin niin kuin dam-paikkaa, sit oli just jotain stadionia tai ihan tämmöistä savua, siltaa, mitä siinä ikinä sattuu olemaankaan. Mutta tässä uusimmassa kodissa sit on saman taustalla tommonen, en mä tiedä onko se on niin kuin lentokoneen sisältä otettu kuva, ja sit sä vaan sun tyyppi vaan seisoo siellä niiden muiden tyyppien kanssa, kenen kanssa oot pelaamassa tai kenen kanssa oot samassa lobbyssä, niin semmoinen tausta. Tuossa uusimmassa lobbyssä ei ole kauheammin animaatioita, ja okei, välillä kun se on just todennäköisesti varmaan kuin lentokone, missä se on, niin saattaa välillä vähän tärähellä se lentokone siinä taustalla, joten se todennäköisesti vaikuttaa siihen, että niin kun saattaa pleikkarikin vähän huuttaa enemmän, mitä mulla on todennäköisesti totuttu näkemään, että mulla esimerkiksi MV:ssähän, kun se on animoitu, siinä tapahtuu niin paljon siinä näytöllä samaan aikaan, niin mun pleikkari tykkää ruveta huutamaan sen animaation aikana ihan sikana, ja mä huomasin, että Cold War ainakin alfassa se ei huutanut niin paljon, kyllä se tykkäs päästä semmoista pientä ääntä, mutta ei niin paljon mitä Modern Warfareissa, joten se on edes jotain plussaa tässä tilanteessa, mutta sitten muuten mun mielestä tuo on ihan kiva, että ne vaihtoi tommoseen, kun se on mun mielestä ehkä pikkusen turha se, että se on niin kuin, siinä vaan niin kuin neljä tyyppiä kävelee eteenpäin, niin kuin nyt puhutaan Modern Warfareista, niin siinähän ne niin kuin neljä tyyppiä vaan kävelee eteenpäin, niin mun mielestä oli ehkä pikkusen liian turha tämmöiseen peliin, että se kumminkin on vaan lobby, miksi siellä pitää olla erikoisia tommosia tehosteita. Onhan se ehkä jollakin tavalla siistempi asia tälleen, mutta mun mielestä se oli vähän liian turha, joten ei siinä sitten. Ja sitten seuraavana aiheena meillä on tässä nämä uuden Call of Duty Black Ops Cold Warin nämä operaattorit. Se voi olla todennäköisesti se, että ei välttämättä ole vielä kaikki tähän alfaan tullutkin, että todennäköisesti tulee vielä enemmän näitä operaattoreita, mutta alfasta näitä operaattoreita ei sattunut olemaan kuin 10, ja näistä mitä mä nyt muistan ulkoa niitä nimiä, niin ainakin oli Adler, oli sitten oli Hunteria, ja Adler oli esim. Siinä, mikä näkyy esim. Tuossa Cold War Black Opsin tuossa campaign trailerissa, mikä mun mielestä ylipäätänsä niin kuin molemmat trailerit tästä uudesta Cold Warista, niin oli aika hienoja, tai silleen, että kyllä varmaan osta, mutta sitten itse myöhemmin tässä videossa käydään vähän niin kuin niitä pelattavuuksia näitä läpi, joten kattokaa myös myöhemmälle videolle, jos teitä kiinnostaa nämä aiheet tässä. Operaattoriskin onhan selvästi, niin kuin, että sieltä löytyy naisoperaattoria, muutama miesoperaattoreita ja kaikkia tämmöistä, että niin kuin, ei mitään niin kuin erilaisempia ja sen semmosia. Se, mikä niin kuin just erona tähän ainakin alfassa vielä, niin oli se, että niin operaattoreita on selvästi vähemmän kuin Modern Warfareissa. Modern Warfareissa niitä operaattoreita oli varmaan niin kuin itse operaattoreita saattaa olla niin kuin erilaisia hahmoja, saattoi olla ehkä joku päälle 20, plus sitten niillä oli vielä ne erilaiset tämä niin kuin värit, niin kuin asun värit ja tämmöiset muodot, niin mä en sitten tiedä, tuleeko tähänkin Call of Dutyin tommonenkin mahdollisuus, mutta en tiedä siitä sitten, mutta sitten seuraavana meillä tosiaan olisi aikeena varmaan nämä aseet, mitä tässä pelissä on. Ja tosiaan näihin aseihinkin, kuten noissa operaattorissakin, niin ainakin alfassa aseita oli todella vähän verrattuna vaikka just mitä Modern Warfareissa tälläkin hetkellä on, että niin kuin AR-jäkin sattui olemaan vaan 3 kappaletta, XM4, AK47, ja sitten oli kolmantena aseena oli Rick Kutonen, joten tässä on huomattavasti vähemmän mitä Modern Warfareissa, ainakin näitä AR-jä. Sitten seuraavana SMG-ihin. SMG-täkin on vaan 3 tässä vaiheessa. Niihin kuuluu MP4, Type 45, Type 821 ja AK47U, joka on tämmönen vähän niinku pienempi versio AK47, joten näissäkin mä mitä nyt käytin noita ton pelin pelaamisen aikana noita AK tai niinku noita SMG:tä, niin mä en ihan oikein tykännyt niistä.
Se voi olla sitä, kun on vähän nyt tottunut noihin, että ne on ihan erilaisia, tai ylipäätänsä kaikki aseet tässä pelissä on ihan erilaisia käyttää kuin vaikka Modern Warfareissa, joten niihin on todellakin totuttelemista ja sen sellaista. Sitten Cold War on tullut tämmönen uusi ase, tämmönen järjestely, siis tämmönen uusi tämmönen ase, mikä tää on, gruppi, tämmönen ryhmä, kuin Tactical Rifles. Mä en sitten tiedä, onko nää vähän niinku, hakeeko nää näitä vähän niinku Marksman Riflejä tossa Modern Warfareissa, mutta niin mun mielestä, tai kun mä en näitä oikein kokeillut tossa Cold War Alphan aikana, niin mä en pysty lähteä sanomaan nyt niistä oikein mitään omaa mielipidettä, mutta sinne kuuluu tosiaan Type 63 ja M16, ja M16 on aika lailla samannäköinen ulkonäöltään kuin vaikka mikä Fortniteissa on perus AR, joten semmonen hauska yhdistelmä tai sattuma tässä tilanteessa, ja sit meillä on vaan seuraavana tosiaan vuorossa vielä Light Machine Gun ja Sniper Riflet näistä niinku Primary Weapon jutuista. LMGtä sattuu olemaan 2 tässä pelissä, RPD ja Stoner 63, ja LMGtä mä käytin vähän aikaan, koska se oli just taas, niinku mitä mulla oli Modern Warfareissakin totuttelemista oli, niin just siihen, että niin kun alkupelissä, just silloin kun mä kokeilin Modern Warfare betaa, niin mulla oli just tosi hankala niin kun AR-kin käyttää, missä oli max 20 panosta, niin se vaan jotenkin ei tuntunut, niin sit mä heti vaihoin LMG, ja sit kun oli enemmän kato kuteja, niin ei ollut aina heti tarvinnut reloadaa sitä, niin se oli niin kun pieni helpotus tähän, ja semmonen hauska, kyllä mä LMGtä käytin jonkin verran tässä pelissä, ja kyllä mä tykkäsin, mun omaan loadouttiin tosiaan kuuluu ainakin AK-47 ja sitten yksi snipereista, mikä käydään ihan just läpi. Sitten viimeisenä näistä primary weaponeista LV3 Tundra ja Pellington 703, ja snipereista mä tosiaan käytin tätä yleensä mun loadoutissa tätä LV3 Tundraa ja sitten oli se AK-47, ja suora rehellinen mielipide näihin snipereihin tässä pelissä, jotkut saattaa tietää, että mä olin noissa MV:ssä ainakin jollakin tasolla ihan ok sniperin käyttäjä ja tämmösiä, tykkäsin käyttää sniperia, mutta tässä pelissä ainakin nyt alkuvaiheestaan alfan jälkeen, niin mun mielipide näihin sniperiin, että en tykkää yhtään, ne mun mielestä niin kun, ne ei vaan tunnu samalta, okei, se pitää muistaa, että viime peli MV oli tehnyt Infinity Ward ja nyt on tehnyt tää Treyarch, niin se voi olla, että niillä on vähän erilaiset tapat niin kun tehdä nämä aseet, silleen nämä käyttäytyy eri tavalla, että just niin kun ammut, niin nämä aset ei potki tässä pelissä yhtään, vaan se käytännössä heti kun olet ampunut, niin se pysyy samalla tavalla siinä screenillä se niin kuin tähtäyshomma, mikä siinä on näytöllä. Ja niin, tykkäsin käyttää AK:ta ja tämä sniperi, ja mun oma sniperin mielipide oli vähän siinä, että saa nyt nähdä, että jos homman nytten kokonaisen pelin sitten tulevaisuudessa, niin jos rupeen harjoittelemaan tuolla snipua käyttämistä tässä pelissä, joten Se nähdään sitten seinä. Nyt seuraavana tosiaan mennään katsomaan ne secondary weapon jutut. Secondary weapon ei ainakin alfassa kuulu 3 tämmöistä kategoriaa. Pistoolit, shotgunit ja launcherit. Ja pistoleissa oli tämä MP:stäkin tuttu 1911 ja sitten oli Renetti, mutta tässä pelissä se oli nimellä Diamatti. Shotguneihin kuuluu Hauer 77 ja Gallo SA-12. Ja mä käytin jonkin aikaa Gallo S12, ja se oli mun mielestä ihan ok haulikoksi. Totta kai haulikot on aina semmosia, varsinkin mapeissa, mitkä saattaa olla vähän pienempiä tämmösiä, niin haulikot on yleensä silloin aika kovia, ja varsinkin viime kodissa, just MV:ssäkin, kun oli, ainakin alkukodissahan oli tämä ongelma, että 725 oli ihan ylivoimainen ase, että sillähän tappoi varmaan joku 20 metrin päähänkin ykösellä, niin tää tuntuu, että tää on niinku tämän pelin 725 tässä vaiheessa, mutta saa nähdä, että ruvetaanko sitä sitten nerfaamaan heti, kun peli julkaistaan, mutta se on sitten sen ajan murhe, ja mennään sitten seuraavana siihen launcheriin, jota sattuu olemaan tässä pelissä vain yksi kappale, ainakin alfan tänä perusteella. Ja launchereihin kuuluu Sigma 2, ei ole mitään kokemusta, muutaman kerran kuolin tälle aselle tässä alfan aikana, mutta ite en käyttänyt kertaakaan tätä, en päässyt kokeilemaan ja en oikeastaan halunnutkaan kokeilla, että se kun mä pääsin kokeilemaan sitä, tai rupesin käyttää AK:ta ja sniperiä, niin sit mä vaan pelasin niillä. Mulla on vähän ongelma näissä Call of Duty-peleissä just se, että niinku, jos mä
tykkään jostakin tietystä asekombosta, niin se menee aika pitkään, että mä saatan vaihtaa sitä, tai sitten jopa saatan vaihtaa ollenkaan. MV:ssä oli jonkin aikaa semmoinen homma, että mä niinku rupesin käymään yksitellen saa näitä kultaisia kamoja jokaiseen aseeseen, mutta sitten sekin mulla vähän jäi, kun jäi vähän toi MV:n pelaaminen, mutta saa nyt nähdä, että jos rupeen vielä jonkin aikaa keräilemään niitä, jos tää Cold War ei nyt nappaa, ja jos se MV pysyy vielä vähän niinku tämmöisen suositumpana kodipelinä näistä kahdesta, niin varmaan vielä tun jatkamaan jonkin aikaa sitä kultaisten aseiden hankkimista. Sitten ylipäätänsä kaikki aseisiin liittyen, niin tämä niin kuin attachmentteja. Joo. Niin Gunsmithin, kun menee laittaa ne attachmentit, niin nykyään attachmentteja aseisiin saa paljon enemmän kuin MV:ssä. MV:ssä se oli jokaisen aseeseen se 5 attachmentti, just joku optikki, musle tai mitä ne ikinä onkaan. Niin saa niin kuin tähtäintä, enemmän ammoa tai tämmöisiä, niin tässä pelissä paljon enemmän. Ja tässä pelissä niitä on 5-8 kappaletta, että voit laittaa tommosia muokkaushommia tuohon aseeseen ja tehdä sitä parempia, päivitellä sitä. Eli varmaan just silleen, että nyt tässä alfassa niin kaikki aset oli valmiina täysillä, että just pääsi kokeilemaan näitä eri asioita, mutta mä sitten uskon, kun tämä koko peli julkaistaan, niin silloin ne taas alkaa niin kun kaikki aset nollasta, ja sitten sun pitää päivitellä ja saada niitä unlockattu aikaisemmin, ja mitä enemmän sä pelaat sillä tietyllä aseella, sitä nopeammin se aseen leveli nousee, ja sitten sä saat nopeammin niitä uusia attachmentteja, että pääset tekemään aseesta pikkusen parempia kuin mitä vaikka muilla mahdollisesti on, mutta sitten niin sit mennään seuraavaan itse tähän niin itse pelattavuuteen. Tosiaan, meillä pelattavina mappeina oli 3 vaihtoehtoa tässä vaiheessa niin kuin näistä kaikista perus, näistä Guns, mikä tää on, Deathmatch, Domination, Hardpoint, niitä 3 oli nyt tässä aluksi. Sitten oli joku Ground War-tyyppinen viisi, joku pelimuoto, mitä mä en pelannut kertaakaan, mutta niin kuin, just ne perus 3 mappia niin oli tässä pelissä ainakin alfassa Miami, Moskova ja Satellite, joka perustuu tonne jonnekin Angolan aavikkoon, mikä mapilta on mun mielestä todella hieno. Tai silleen, mappi Angola on todella avoin mappi mun mielestä. Mutta niin kun mapin hienous, se on mun mielestä todella hieno. Se on mun mielestä hieno, kun siellä kartan niin kun reunalla on tosi paljon näitä niin kun dyynejä. Se on mun mielestä niin kun hieno, mikä näyttää pikkusen jopa Battlefield 1 noista mapeista, mutta ei se mua haittaa, kun en mä itse Battlefieldia pelannut oikeastaan, niin kun mun mielestä se on hienon näköinen ja toivon todellakin, että minkälainen tulee olemaan, varsinkin jos tarinamuoto tulee liittymään siihen, niin tulen todellakin odottamaan sitä. Sitten seuraavana mappina, mitä tässä oli pelattavana, oli Miami, niin se mappi, se oli iso, mikä oli vähän miinus mun puolelta, että mä en oikein tykännyt sitä, että siellä oli iso, todella paljon kämppipaikkoja, todella helppo jossain talossa oli olla piilossa tai jossain kulman takana, että jos oli yhdessäkin paikassa piilossa, niin todennäköisesti tulet kuolemaan, tai seuraava tyyppi, joka tulee sulla vastaan, niin tulet kuolemaan, koska siellä on todella hankalaa oikeastaan väistää niitä paikkoja. Miami-mapissa oli muutenkin tämmönen uusi ominaisuus kai kodipeleistä, mä en ole ihan varma, joku saa tarkentaa tuolla kommenteissa, jos tietää, niin on, että se, että pystyy uimaan, siellä on uima-alla, siis sitten siellä vieressä on semmonen venesatama, missä pystyy uimaan, ja mun mielestä ne on ihan ok, ne on aika turhia, mutta turha kodipeli, mutta mikä siinä, kun ne on nyt tuonut sen, että jos tiput veteen, niin et ainakaan kuole, niin kuin mitä saattaa MVS käydä, vaan nyt sä vähän aikaa uit siellä. Se on ihan mukavaa. Mutta muuten niin kuin Miami-mappi on varmaan mun mielestä tämän trailerin, tai siis tämän alfan hienoin mappi. Mä tykkään just niistä Miamin väreistä, mitä tulee niistä hotelleista, kasinoista, vedestä ja kaikkea tämmöisiä, niin ne on mun mielestä hienot, kuten on nyt muutaman kerran tässä sanonutkin. Kolmantena mappina tosiaan oli Moskova, paikka missä minäkin olen käynyt, ja siellä näkyy pari paikkaa, missä me on käynyt, Punainen tori, Kremli, Pyhä Vasilin kirkko ja tämmöisiä, mutta Moskovan mappi, se oli niinku pelattavuudeltaan mun mielestä ehkä parhain niinku noista, koska niinku ei ollut kauheasti piiloja, mappi oli semmoinen suht hyvän kokoinen, se oli just vähän niinku samankokoinen kuin jossain viime kodissa joku Hackney Yard, okei, ehkä vähän isompi, mutta niinku Hackney Yard tyyppinen ja Hackney Yard ja Piccadillyn semmonen välissä oleva tommonen niinku mapin suuruudelta. Et se oli niinku, tykkäsin siitä, se oli hieno, siellä oli pari semmoista moskovalaista, venäläistä tuttuu paikkakin meille Moskovasta, jossa ollaan käyty pari vuotta sitten ja, vuosi sitten ja näin. Siisti myös tässä pelissä oli se nyt, että niinku jokaisen mappiin tuli tämmönen oma niinku animaatiotyyli, että aina kun sä menet peliin,
Että se ei ole perus, mitä oli viime kodissa, oli vaan se, että okei, sä istut vaikka pakettiautossa vähän aikaa, että sä pääset pois sieltä ja peli alkaa, tai sitten tuttu helikopterista alas. Niin tässä oli hienosti täytyy semmoinen movie, tai niinku elokuvatyyppinen tulo, että niinku vaikka Angolassakin aluksi näytettiin, jos sä tulit, mä en muista kummalta puolelta sä tulit, mutta niinku jommalta kummalta puolelta kumminkin, niin tulit semmoisilla maastureilla tai semmoisilla hienoilla autoilla silleen niinku elokuvatyyppisesti, että ne kuvattiin niitä autoja, ne tulee sinne ja sitten yksi tyyppi hyppää pois ja sit sä oot vähän niinku se tyyppi. Sitten just Miamissa oli se, että tulitte veneellä sinne paikkaan, joka oli mun mielestä ne oli todella hieno. Mä nyt varmaan pistän teille tähän katsottavaksi ne klipit, minkälaiset ne oli tässä, mutta niinku tykkäsin erittäin paljon niistä, ne oli pelkkää plussaa verrattuna siihen, mitä ne oli viime vuonna. Olihan ne viimekin vuonna ihan kiva, että ne toi tommosen niin kuin animaatiosysteemin siihen, koska niin kuin sitä edellisinä kodeissa se oli vaan se, että joko oli musta näyttö ja odotitte vaan, että peli alkaa, mutta nyt oli tommoset, niin kuin vähän tommoista lisäominaisuuksia tohonkin juttuun tässä pelissä. Pelattavuutta vielä sillä, että niin kun mun mielestä pelattavuudessa oli hyviä ja huonoja puolia. Hyviä puolia oli se, että niin kun nykyään on tuonut tämän semmoisen niin kun health bar-mittarin jokaisen tyypin päälle. Jos sä ammut sinne, niin sä näet, että kuinka paljon sillä on HP:ta ja sä pystyt enemmän niin kun sanomaan, että onko se lovi vai eikö se ole lovi. Koska niin kun viime kodessa sä kun et nähnyt sen niin kun healthia, niin se oli hankala lähteä sanoa, oliko se lovi vai ei. Niin tää oli mun mielestä hyvä lisä Activisionilta tai Treyarchilta, kumman sen nytten alkuperäinen idea oli, ja sitten sä näet omankin HP tuolta alakulmasta silleen mittarityylillä, ja se oli mun mielestä pelkkää plussaa. Toinen vähän huonompi puoli just se vähän, että niin kun, okei, se pitää muistaa, että mä oon nyt pelannut käytännössä vaan Modern Warfarea kunnolla, vähän WW2, mutta niin itse niin kun ammuttavuus tai sensi ja nää, niin ne vaan jotenkin ei tunnu samalta kuin mitä MV:ssä. Niin kun, mullakin on nyt paljon pienempi senssi kuin MV:ssä niin kun numeraalisesti, tai niin kun mitä se näyttää niin kun niissä numeroissa, mutta sitten itse pelattavuudessa tuntuu paljon isommalta, niin mun on hankala tällä hetkellä löytää mulle varsinkin sille snipulle sitä oikeata senssiä. Että niin kun senkin takia tässä videossa varmaan todella paljon käytetään enemmän AK:ta, mitä on nyt tässä alfan aikana käyttänyt. Ja todella innolla haluan, toivon mukaan mä saisin jostain sitten mahdollisesti betakoodin sitten, tai Gold War betakoodin, millä pystyy pelaamaan sitten betaa sitten tulevaisuudessa, että pystyy vähän vielä katsoa vähän ennen sitä lähempää sitä julkaisua, että minkälainen se peli on. Ja sitten vielä siihenkin asiaan, että niin kun pitää miettiä se, että tämä on tulossa Pleikka Vitoselle tämä peli, niin mä varsinkin näistä mappisuunnitteluista tälleen, niin mä toivon, että ne nyt panostaa niihin mappeihin niin kuin silleen graafisestikin, koska niin kuin se, että ne tuo sen Pleikka Vitoselle 4K-kuvalaadulta, niin voi olla, että nuo mapit tulee näyttämään ihan sikahienot. Varsinkin niin kuin jo Miami näytti niin kuin perus Pleikka nelosella todella hienolta, niin mä sitten niin kuin varsinkin 4K-Pleikka Vitosella, niin se voi tulla vielä näyttää niin paljon paremmalta. Et innolla tulen odottamaan sitä, ja erittäin myös tulen odottamaan myös sitä campaignia, miltä se näyttää, koska se campaign trailer oli mun mielestä todella hyvin tehty, ja todella niin kuin mielenkiintoinen. Se, että saisi vain vähän olla pitempi kuin MV:ssä. MV:ssä mä vedin sen varmaan kuin 8-9 tuntiin tämän campaignin läpi, niin se oli vähän tynkä, että siinä niin kuin missioneita oli vaan sen muutaman verran, mitä siinä nyt sattui olemaankin ja tälleen, mutta mä en tiedä. Vielä tosiaan pitää odottaa se kaksi viikkoa, kun se on vähän alle 2 kuukautta siihen, että se itse peli julkaistaan, että niin kuin se, että se tulee sitten eka Pleikka neloselle sen kuukauden tai pariksi viikkoiksi, sitten jo se Pleikka vitonenkin julkaistaan, että sitten alkaa tämä Pleikka nelosen sukupolvi ja Legacy alkaa käymään vähi, että sen jälkeen ihmiset todennäköisesti tulee ostamaan se uuden Pleikka vitosen, että nyt kun senkin hinnat on kuultu, että se on se 430 ja 530, riippuen versiosta minkä hommaa, mutta näin. Ehkä tämä video on tässä vaiheessa tässä, että tosiaan pistäkää kommenttia, tykätkää videosta, tykkäätte. Pistäkää myös kommenttia, tykätkää videosta myös siihen, että haluatteko nähdä lisää kodivideoita tällä kanavalla, koska mä oon nyt ruvennut vähän enemmän taas pelaamaan tätä kodia niin kuin formulan ohella ja näin, niin että just tykkään vähän väliä tälleen vaihella näitä pelejä, ja no väliin vähän väliä ja näin, mutta niin kuin on Warzone tullut pelattu, on Gunfight tullut pelattu ja Kodi ja muutenkin on tullut vähän enemmän pelattu, niin tosiaan sanokaa, jos haluatte nähdä videoita, ja sanokaa myös, minkä tyyppisiä videoita haluatte nähdä, että onko se vaan sitä, että vedään taas jollain perusnipuilla vetelen vaan, että vähän vaihtelut, just vedäänkö vaikka niitä, yritetäänkö saa niitä kultaisia kamoja snipereille, ja, tai niin kuin ylipäätänsä kaikille aseille, ja näin, tosiaan
tykätkää videosta, jos haluatte, ja kommentoikaa jotain mukavaa, ja sitten, että haluatteko nähdä lisää kodivideoita. Tilatkaa kanava, se on kaikista tärkein. Me ollaan taas vähän menetetty tilaa ja surullista, mutta näin. Mennään seuraavan streamin kautta videon parissa. Heipä hei!